Hyvää huomenta. Aika tommoi rapsakka keli oli tuolla 7 astetta pakkasta. Nyt on siis torstai-aamu ja kello on pikkutavalle 9. Mä menen tänään vasta töihin. Meillä piti olla tytön neuvola, niin mä ajattelin, että mä käytän tän ajan hyväksi, että onkin reenaa, kun miehillekin sattuu vapaa päivä. Mies ei oo tehnyt mulle reeniä valmiiksi ja nukkuu sinne, niin mä tain tällä kertaa tehdä ihan oman mieleni mukaan semmosia kivoja liikkeitä. Vai kun vetäisin tuosta haavan kynnellä sormen. Oh. Nyt on ihan kauhean kuuma, kun kauheasti päällä ja sit kun tulee tänne sisälle, niin tuntuu, että hiki valuu. No niin, nyt on meikäläisen perus treenikampaus valmis. Sitten ei muuta kuin lämmittele. Tänään mä aion lämmitellä ihan vaan kehonpainoliikkeellä, ja koska ne on yksinkertaisesti mun mielestä parhaita. Ja mä haluan aina herätellä koko kropan ennen treeniä, enkä vaan niitä treenattavia lihaksia. Se on ihan parasta, kun saa kunnon hienpintaa ja vähän sykkeet nousemaan, niin sillä muuten kulkee. Ja sitten tein etukyykkykonetta pitkästä aikaa. En ole siis varmaan pari kuukautta ainakaan tehnyt. Se oli kyllä tosi hyvä, kun mä tein vielä silleen, että ylhäällä en pysähtynyt ollenkaan, vaan jatkoin suoraan matkaa alas, niin sai aika nopeasti jalat hapoille. Jalkojen jälkeen mä tein rinnalle vinopinkkiä. Mun oli alkuun tarkoitus tehdä semmosessa vipuvarsikoneessa, mutta sitten mä ajattelinkin, että mä kokeilen nyt, että pystyisinkö mä tekemään käsipainoilla. Mä en ole pitkä aikaa pystynyt, koska toi olkapää ei ole antanut periksi. Sitten kun mulla on ollut tuo rannekin huonona, niin sekin on kipeytynyt aina siitä. Mut nyt, kyllä, 16 kilosilla tein semmoisia kyljinsarjoja. Ensi kerralla voi ottaa isommat käsipainot, mutta ehdottomasti tuo pitää saada nyt kyllä takaisin ohjelmistoon, koska se on yksi parhaita liikkeitä rinnalle mun mielestä. Toimii ainakin mulla. Niitä tein 4 sarjaa yhteensä. Sitten sen jälkeen siirryin olkapäihin.
olkapäinen, mä oon tykännyt tehdä jonkun aikaa pystypunnerusta tangolla. Sehän on äärimmäisen brutaali liike, hyvä tämmönen koko vartaloa rasittava liike. Toimii hyvin, on raskas liike, mutta ainakin mulle se on hyvä. Sitten sen jälkeen mä tein pitkästä aikaa sivuipaarit, joten käsipainoilla vinopenkillä maaten. En mä pitkä aikaa tehnyt. Olen yleensä aina tehnyt siinä koneessa, koska mulla on ongelma näiden olkapäiden kanssa ollut, että mä en saa oikein tuntumaan niihin. Ja toinen olkapää toimii eri tavalla kuin toinen, niin käsipainoilla en pysty seisten tekemään oikein vipareita, että se ei ole hyvä valinta mulle. Ja siinäkin pystypunnerusta teinkö mä 4 sarjaa, semmoista 6-8 ja sitten tein noin sivuipaarit. Niin tein kanssa 4 sarjaa, niin tein semmoista 12-15 toistoa. Sitten otin loppuun vielä ojentajille supersarjana, tein ranskalaista mutkatangolla ja sitten tein sinne pariksi vielä ton taljassa tangolasta pushdownia. Sitten ottanut video, oli niin paljon jengiä salilla, niin en viittinyt ruveta sitä enää kuvailemaan. Jestas, mä oon loppu kyllä tosta reenistä. Tosiaan nyt tein sitten itse, kun mies vielä nukkuu ja se ei ole tehnyt mulle reeni valmis, niin sitten vähän niin kuin omasta päästä heittelin kaikkea sinne. Ja yritin tehdä semmoisen, etten vaan niitä omia lempiliikkeitä valitsisi vaan ihan niin kuin laajalla skaalalla. Mutta vatsaakin mun piti tehdä, mutta en mä tajunnut tällä kertaa tehdä ollenkaan, koska mun pitää lähteä töihin. Mun pitää käydä vielä suihkussa ja lähteä töihin, ja jos oikein hyvä turja, niin mä kerkeen vielä ne duunivuoron alkuun syömään jotain. Mutta hei, pistäkää ihmeessä ideoita, jos teillä on jotakin, mitä haluatte mun tekevän videoita. Mistä olisi kiva kuulla. Ja hei, muistakaa tilata kanavaa tosta ja tosta pääsitte edelliseen videoon. Käykää tsekkailemassa. Nähdään seuraavan videon parissa taas.